En tiedä, missä asennossa seuraatte tätä esitelmää, mutta aika todennäköistä on, että joku osa kropasta painuu niin kuin painovoiman vaikutuksesta alaspäin, tuoliin, sohvaan, lattiaan ja ilmaan heitetty kivi tulee aina lopulta alas. Kuu kiertää maata, maa kiertää aurinkoa, painovoima pitää meidän kotigalaksin kasassa ja on muovannut koko maailmankaikkeuden kehitystä. Mutta meidän käsitys painovoimasta on edennyt verkkaisesti, kun ihmiskunta on vähitellen oppinut ymmärtämään sitä ja painovoiman myötä sitten myös maailmankaikkeutta. Gravitaatio on suuressa mittakaavassa monella tapaa maailmaa pyörittävä voima, vaikka se on luonnon neljästä perusvoimasta kaikkein heikoin. Mitä painovoima oikein on, miten me on alettu ymmärtää sitä ja minkälaisten painovoimakysymysten kanssa nykytutkijat painivat? Puhujana meillä on tänään fysiikan professori emeritus ja palkittu tietokirjailija Jukka Maalampi. Ole hyvä, Jukka. Joo, kiitos ja tervehdys kaikille kuuntelijoille siellä kuvaruutujen ääressä. Ja tämä esitelmäni perustuu tähän kirjaan, jonka ilmestyi tänä syksynä Ursan kustantamana. Painovoima, kuinka ihminen on oppinut ymmärtämään maailmankaikkeutta. Ja sanoisin, että ehkä se tärkeä viesti, mikä minulla oli mielessä kirjoittaessa nyt kirjaa, oli jotenkin selvittää tämä, että mitä kaikkea on tapahtunut tässä vuosisatojen, vuosituhansinkin aikana sellaista, joka on saanut ihmiset nyt siihen tilanteeseen, että me ymmärrämme maailmankaikkeutta. Aika paljon voi sanoa, ei tietenkään kaikkea, mutta hyvin paljon enemmän kuin ne esi-isämme, jotka aikanaan kattelivat taivasta luolansa suulta. Ja tämä on ollut niin kuin se tavallaan punainen lanka tässä, että olen seurannut tätä tieteen kehitystä sitten tässä kirjassa. Eli tämä painovoiman ymmärtäminen on ollut keskeinen osa tätä fysiikan kehitystä. Tämä painovoimahan nyt liittyy nimenomaan tähän maailmankaikkeuden toimintaan ja rakenteeseen. Tietenkin fysiikka on edennyt monella muulla alueella hyvin, hyvin pitkälle aineen rakenteen tuntemisessa ja ymmärtämisessä, joka on tietenkin suuri osa-alue ja kun hallitsee meidät joka päästä elämään monella tavalla. Kaikki nämä vempeleet, joita tässä nyt käytetään hyväksi, niin ne on vaatinut valtavan määrän tutkijoiden työtä ja kekseliäisyyttä ja uteliaisuutta. Mutta siitä puolesta en kirjassa kerro, vaan rajoitun tähän painovoimaan. Mutta painovoiman tutkimus, niin siellä alkuaikoina varsinkin, niin se oli osa, oikeastaan merkittävä osa tätä luonnon, se on puhuttu luonnon filosofiasta enemmän, niin tämän luonnon ymmärtämisen tätä ponnistelua. Ja sen takia se on kaiken fysiikan tutkimuksen kannalta niin ollut oleellinen. Nyt vaihtaa sivua. Joo, tässä on muutamia tämmöisiä aluksi tämmöisiä toteamuksia, jotka on niin kuin oleellisia tässä kehityksessä olleet. Tässä on kolme tämmöistä merkittävää painovoiman ymmärtämisen kannalta merkittävää tutkija Isaac Newton, Johannes Kepler ja Albert Einstein, joilta minä olen lainannut tähän viisauksia. Isaac Newton totesi, että en sepittele hypoteeseja, eli no, siitä puhutaan myöhemmin, mutta hän halusi luonnonfilosofiasta pois kaikki tällaiset
irrationaaliset elementit. Ja tekin sitä puhdasta matematiikkaa oikeastaan. Johannes Kepler runollisesti totesi tässä, että ihmismielellä on aina uutta mietittävää, ja tämä on niin kuin tieteellisen tutkimuksen tämmöinen innoittaja, että koskaan ei ole kaikki selvillä, vaan aina on uutta mietittävää. Jos ei olisi, niin sitten tutkimus pysähtyisi. Ja Albert Einsteinin tämä tunnettu toteamus, että käsittämättömintä luonnossa on se, että se voidaan käsittää. Joo, mennään sitten eteenpäin. Mistä kaikki alkoi? No kaikki alkoi oikeastaan jo, alkoi sieltä muinaisesta Kreikasta. Kreikassa oli tämä tämmöinen tieteellinen opillinen kultakausi silloin joskus 600-200 ennen ajanlaskun alkua. Siellä joten kukoisti tämä tämmöinen filosofointi, asioiden miettiminen pintaa syvemmältä. Se oikeastaan aloitti Taales jo, en muista milloin, oliko 500 vuotta ennen ajanlaskun alkua tai 400, mutta joka tapauksessa hän niin kuin lausui semmoista tavallaan alkusanat, että luonnon ilmiöissä ei ole mitään yliluonnollista eikä mitään mystiikkaa. Hän niin kuin totesi, että ne on asioita, joita voidaan ymmärtää, kunhan niihin vaan tarpeeksi perehdytään. Mutta sitten varsinainen voimahahmo siellä Kreikassa oli tämä Aristoteles, joka eli reilu 300 vuotta ennen ajanlaskun alkua. Siellä on kuuluisa filosofian ja opettajansa Platon, joka nyt ei ollut sillä tavalla luonnontieteestä kiinnostunut. Hän oli niin kuin filosofi. Aristoteles oli hänen oppilaansa, mutta monessa suhteessa ajautui aika kauaksi tästä Platonin ajattelutavasta, että hän oli tämmöinen enemmänkin sitten luonnontieteilijä ja varsinainen ensimmäinen tiedemies. Hän oli siellä Platonin akatemiassa Atenassa. Platonin oppilaina oli Makedoniassa syntynyt, mutta sitten meni opiskelemaan sinne parhaaseen mahdolliseen kouluun, akatemiaan. Ja oli siellä niin kauan, kunnes Platon kuoli. Hän ei saanut sitten sitä akatemian johtajan paikkaa Platonin kuoltua. Ja sitten hän lähti pois sieltä ja teki vähän muita hommia välillä. Ja sitten palasi Ateenaan, kun siellä nyt oli poliittiset olot, oli mitä olin. Välillä ei ollut terveellistä mennä Ateenaan, mutta sitten kun sinne taas oli mahdollista mennä, niin hän meni sinne ja perusti tämmöisen oman koulun, jota nykyään sanotaan lyseoksi. Hän perusti sen vuokratiloihin, semmoisen entiseen sotilasakatemiaan, joka Lykeion nimeltään, tai se paikka taisi olla Lykeion nimeltään, ja siitä toi nimi on peräisin. Ja siellä hän sitten teki nämä, hän opetti siellä, ja opiskelijat kirjoitti muistiin näitä hänen luentojaan, ja hän itse niitä kirjoitteli kanssa. Se, mikä hänen näistä opetuksistaan on jäänyt jälkeen, on lähinnä tämmöisiä näiden luentojen tällaisia jonkinlaisia käsikirjoituksia. Hän kirjoitti sitten niistä tämmöiset niin kuin kaunokirjallisemmat tuotokset, mutta ne on kaikki hävinnyt. Niitä kehuttiin silloin aikana, aikalaiset pitivät niitä hyvin hyvin niin kuin korkeatasoisina kirjallisina tuotteina ja tieteellisinä tuotteina, mutta ne on hävinnyt, että ainoastaan nämä tämmöiset vähän luonnosmaiset ja pikkusen sekavatkin luentomuistiinpanot on niitä, jotka on jäänyt jälkipolville. Mutta erittäin
tärkeitä nekin sinänsä. Ja hän oli kiinnostunut kaikesta taivaan ja maan välillä, että filosofiaa, etiikkaa, runousoppia, politiikkaa. Mutta luonnontieteet oli hänen vahvin alueensa, ja esimerkiksi biologiassa häntä pidetään biologisen tutkimuksen isänä, että hän teki hyvin systemaattista biologista tutkimusta. Fysiikan osalta voi sanoa, että hänen tuloksensa fysiikassa tai päätelmänsä oli oikeastaan kaikki päin honkia näin jälkeenpäin ajateltuna. Ja syy oli se, että hän ei tehnyt kokeita fysiikan alalta. Biologiassa hän teki niitä, mutta fysiikassa hän ei tehnyt. Ja hänellä oli jotenkin semmoinen ajatus, että jos niin kuin rupeaa sorkkimaan näitä fysikaalisen maailman tapahtumia, silloin tulee sekaantuneeksi liikaa niihin tapahtumiin, eikä sieltä paljastu se luonnon todellinen toiminta. Ja mitä hän fysiikastakin sitten esitti, ne perustuivat tämmöiseen niin kuin hyvin pinnalliseen havainnointiin ja tällaiseen niin kuin vähän asenteelliseen ja ennakkoluuloihin perustuviin päätelmiin, että se oli vähän niin kuin hänen heikko puolensa tämä fysiikan tutkimus. Mutta se kaiken kaikkiaan se tärkeä oli se, että se siirryttiin järjen käyttöön tässä tutkimuksessa, ja tämä tutkimuksen tämmöinen niin kuin nämä yleiset periaatteet oikeastaan oli jo siellä Aristoteleella käytössä. Ja tämä valtava uteliaisuus, mikä hänellä oli, niin se oli semmoinen, joka sitten oli tärkeä perintö tuleville tutkijoille. Tämmöinen tärkeä asia, joka kesti hirveän pitkän aikaa, jota hän kannatti, niin oli tämä Empedoklesin luokittelu tapahtumista. Empedokles luokitteli tapahtumat ja kappaleet, aineet, neljä luokkaa, ilma, tuli, maa ja vesi. Nämä on niin tämmöisiä symbolisia nimiä tällaisille asioille, jotka tavallaan kuvastaa niihin luokiteltuihin asioihin liittyviä ominaisuuksia. Niin kuin ilma on semmoinen, joka pyrkii ylöspäin. Kaikki, mikä on, jolla on tämmöinen jonkinlainen piirre, niin ne luokitellaan ilmaksi, ja sitten tuli on kuuma ja niin poispäin. Tämä ei ole tarkoittanut niin konkreettisesti sitä, että ne kaikki maailmassa koostuisi näistä neljästä alkuaineesta, vaan tämä oli tämmöinen luokittelu. No joo, tämän Aristoteles otti mukaan tähän oman päättelynsä, ja se säilyi pitkään. Siis keskiajan loppuun asti, sanotaan näin, sen pitkä aika, 2000 vuotta. No joo, tämmöisiä muutamia sitten niin kuin meidän aiheen kannalta oleellisia osia, että se anteeksi, Aristoteleen ajattelussa on tämä, mitä hän kuvasi liikettä, että esimerkiksi putoaminen, joka nyt on painovoiman tämmöinen selkein ilmenemismuoto arkiympäristössä, niin hän piti sitä niin sanottuna luonnollisena liikkeenä, joka johtuu siitä, että kaikilla kappaleilla oli luonnollinen paikkansa, ja näillä ne kappaleet, jotka putoavat, ne oli tässä luokittelussa maata, ja ne pyrkivät luonnolliseen paikkaansa kohti maata tai maan keskipistettä itse asiassa. Putoaminen johtuu tästä. Mutta sitten tämä ei selittänyt kaikkea liikettä, koska kaikki liikehän ei tapahdu suoraan maanpintaa kohti, vaan
kiveä heittää ilmaan, niin se lentää aluksi poispäin maasta, ja tämän hän luokitteli sitten tällainen aiheutetuksi liikkeeksi. Joku aiheuttaa tämän liikkeen. Ja mikä sen sitten, jos kive heittää ilmaan, niin mikä sen kiven saa sitten lentämään esimerkiksi ylöspäin tai poispäin maasta. Niin hänen mukaansa se oli ilma. Eli se kappale kivi, joka heitetään ilmaan, niin se aktivoi lentäessään sitä ilmaa sillä tavalla, että ilma kannattelee sitä ja vie eteenpäin. Mutta toisaalta hän tiesi senkin asian, että ilmahan jotenkin jarruttaa liikettä. Ja se päättely oli se, että tämä aiheutettu liike aikanaan loppuu sen takia, että se ilman kannattava vaikutus on pienempi kuin se ilman liikettä hidastava vaikutus tai vastustava vaikutus. Ja sen jälkeen sitten vallan saa tämä luonnollinen liike, eli kappale alkaa tulla kohti maan pintaa. Ja tämä oli ei-matemaattinen. Ja näin jälkipää ajateltuna niin aika lailla yksinkertaistettu, mutta tähän uskottiin siis keskiajalle asti, että se on kuva, joka esittää, että mitä tykin kuulalle tapahtuu, minkälainen on se lentorata. Tämä on keskiajalta tämä kuva peräisin. Eli siinä on alkuvaiheessa on jotenkin hahmotettu tuota ilman vaikutusta tuohon alkupään liikerataan ja sitten pisteessä F. Alkaa luonnollinen liike ja tullaan kohti maata. No jossain vaiheessa tuo yläkulma tuolla, sitä vähän pyöristettiin, siihen tuli tämmöinen pieni pätkä toisenlaista luonnollista liikettä, tämmöistä, että siinä mentiin vähän matkaa sitten ympyrän kaarta pitkin. Sitten alettiin mennä suoraan tangentin suuntaan alaspäin. No joo, joka tapauksessa tämmöinen yksinkertainen kuva, joka ei perustunut jonkinlainen pintapuoliset havainnothan tämmöistä heittoliikestä voitiin tehdä, mutta tietenkin vähän vaikeaa tuntuu ajatella, että tämmöinen kuva nyt vastaisi sitten sitä, mitä nähdään. Jollakin tavalla hänen täytyy teoretisoida sitä liikettä, ja tämä oli, minkä hän nyt sitten esitti. No joo. No sitten toinen asia. Liike nyt on tietenkin tämmöinen fysiikkaan yleisesti liittyvä asia, mutta sitten toinen oli tämä maailmankaikkeus, mitä maailmankaikkeudesta silloin ajateltiin. Ja sehän oli tämmöinen kristallitaivas. Eli maapallo oli maailmankaikkeuden keskus. Ja kaikki taivaan kappaleet kiertävät maapalloa. Ne on kiinnittymässä kristallikuorissa, eli jonkinlaisessa aineessa tai tämmöisessä pallopinnoissa, jotka pyörivät. Ja taivaan kappaleet pyörivät siinä mukana. Ja tämä oli niin kuin vanhempaa perua tämä kuva, mutta tämä oli se, mikä Aristoteles sitten vallan systematisoi. Ja sitten siinä oli tämä, että tämä maailmassa on hyvä puoli ja paha puoli. Siellä on tuo rata yksi, se on luna, eli kuu. Kuun alapuolinen maailma on se, missä maapallo on, ja se on niin kuin semmoinen pahullinen, turmeltunut, kunnallinen maailma, joka koostuu näistä neljästä luokitteluelementistä. Ja sitten kuu ja siitä ulospäin kaikki planeetat ja sitten kiintotähdet, niin kuun ylinen maailma, se oli virheetön ja muuttumaton. Ja siellä ne taivaan kappaleet ei koostuneet näistä
samoista turmeltuneista aineksista kuin tämä kunnallinen maailma, vaan siellä oli tänne viides alkuaine, eli kvintessenssi, josta ne olivat koostuneet. Ja taivaan kappaleet oli kvintessenssistä rakentuneita täydellisiä palloja. Tämä oli tämä kuva, joka sitten kehittyi tietenkin aikojen myötä. Pitkin havainnot lisääntyi, niin tämä yksinkertainen malli ei enää oikein riittänyt selittämään kaikkia, ennen kaikkea planeettojen liikkeitä ja Egyptissä vaikuttanut. Egyptihän kuului tähän helleeniseen kulttuurimaailmaan, niin Aleksandriassa vaikuttaa Claudius Ptolemaios jo hajalaskumme jälkeen siinä ihan. Siinä vain historiassa vai taitekohdassa, jossa sitten tämä helleeninen maailma, joka oli niin kuin Aleksanterin suuren valloitusten myötä syntynyt, levinnyt Kreikasta laajemmalle, niin Egyptissä sitten, Egyptihan oli niitä viimeisiä kohtia, joita Rooman valtakunta ei ollut ottanut haltuunsa. Siellä Ptolemaios oli siellä Aleksandrian kuuluisessa kirjastossa, oliko jopa kirjastonhoitajana, mutta joka tapauksessa hän kokosi sitten tämän olemassa olevan tiedon tähdistä yhteen. Tuhannesta tähdestä oli koordinaatit ja kirkkaudet. Ja hän ei itse nyt hirveästi tehnyt kontribuoinut näihin havaintoihin. No, sieltä jo muutaman parin sadan vuoden takaa Hipparkosilta ne enimmät näistä havainnoista. Mutta tämä Claudius Ptolemaios teki semmoisen kovan jutun, että hän laati sitten tämmöisen matemaattisen geometrisen mallin tästä maailmankaikkeudesta, joka sitten pyrki ymmärtämään nämä havainnot. Ja silloin hän tuli mukaan tämä, kun aikaisemmin tuo Aristoteleskin kuvitteli, että nämä taivaankappaleet kiertää maata ympyrämuotoisia ratoja, niin sehän ei enää sitten se selitys toiminut, ja tuli nämä episyklit, eli planeetat eivät kierrä tai ympyrärataa, vaan kiertävät ympyrärataa pitkin, etenevää pienempää ympyrää pitkin, jolloin siihen tulee näitä planeetoille tyypillisiä taantuvia liikkeitä myös, tai niille selitys. Ja hän kirjoitti tämmöisen suurteoksen, matemaattinen tutkielma, vai mikä se nyt oli alkuperäiseltä nimeltään, joka sitten säilyi jälkipolville, siirtyi jälkipolville arabian kielelle käännetyssä versiossa Almagestissä. No joo, tämä malli oli käytössä 1400 vuotta, eli se oli aika hyvä malli, mutta se oli siinä mielessä niin kuin edistystä, että se oli matemaattinen malli, ja siinä tavalla niin kuin matemaattisesti pystyttiin havaintoja vertailemaan tähän kuvaan. No joo, no tässä sitten ihan tämän tieteen kehityksen kannalta tämmöinen tärkeä välivaihe oli tämä islamilaisen tieteen vaihe tai islamilaisen kulttuurin vaihe. Se islamilaisuushan alkoi silloin 600-luvulla sieltä Mekasta tai Medinasta, siltä alueelta, Arabian niemimaalta, ja hyvin lyhyessä ajassa se islamilainen valtakunta laajeni, tuossa toi kuvassa toi vihreä alue, tuonne Eurooppaan, Espanjaan ja
Italiaankin osittain ja siis ihan tänne Manner-Euroopan reunoille. Ja tämä oli siinä mielessä tärkeä vaihe, että siis tämä kulta-aika oli 800-1100 minä aikoina, siis monta 100 vuotta. Mutta silloin tälle antiikin kirjallisuudella oli käynyt vähän huonosti silloin Rooman valtakunnan aikana, varsinkin siinä vaiheessa, kun kristiuskosta tuli Rooman valtakunnan uskonto. Se oli, oliko se 300, noin 300 jälkeen ajanlaskun alun, niin silloinhan kristityt alkoi voimassa tunnossa tuhoamaan aika systemaattisesti tätä helleenistä kulttuuriperintöä, jota he pitivät pakanallisena. Ja halusivat niin kuin nämä vanhat idolit hävittää niin sanotusti. Ja siihen kuului sitten se, että kaikki kirjoitukset pyrittiin, mitä vaan löydettiin, ne pyrittiin hävittämään vanhojen monijumalaisen uskon harrastaminen tietenkin lopetettiin ja tuli hengenvaaralliseksi. Ja samoin näiden vanhojen kreikkalaisten kulttuuriperintöön, näiden kirjallisten tuotteiden, Aristoteleen ja tämmöisten lukemistakin pidettiin vaarallisena ja siitä saattoi saada jopa kuolemanrangaistuksen siihen aikaan. No miten nämä islamilaiset liittyivät nyt tähän, oli se, että kun he pääsivät valtaan, niin heillä itsellään ei ollut mitään tästä kulttuuriperintöä, he olivat paimentolaisia taustalta, ja sitten kun tämä valtakunta laajeni, niin ne halusivat ja omaksua tämän näillä valvottomilla alueilla olleen tämän kulttuuriperinteen. Ja silloin aloitettiin, siis nämä kristittyjen aikana, tai tämän tuhoamisvimman aikana, niin yli 90% sitten helleenistä kulttuuriperinnöstä ja kirjallisista tuotteista lähinnä niin hävitettiin. Mutta se, mikä oli jäljellä, niin se nämä islamilaiset sitten keräsi tätä ympäri valtakuntaa, mitä vaan löysivät myös Intiasta. Sikäläisiä vanhoja kirjoituksia ja alkoivat kääntää niitä arabian kielelle. Se alkoi oikeastaan tämä käännöstö Syyriassa, niitä käännettiin syyrian kielelle, mutta sitten hyvin nopeasti niin alettiin kääntää tuolla Bagdadissa, joka siihen aikaan perustettiin, niin siellä oli sitten viisaiden talo, jossa sitten ruvettiin systemaattisesti kääntämään, mitä vaan suinkin löydettiin, niitä Kreikan kirjoituksia, niin arabian kielellä, ja sen takia niitä on sitten säästyi sitten jälkipolville. Ja ne olivat tärkeitä, niin kuin kohta kerron, niin ne olivat tulevalle kehitykselle, tieteen kehitykselle tärkeitä. Jonkun verran helleenistä perintöä säilyi myös tuolla Kreikan alueella, siis tuolla Byzantissa, kun Rooma hajosi Itä-Roomassa. Mutta suurin osa kuitenkin säilytään arabiaksi kääntämisen ansiosta. Islamilaisessa maailmassa omaa tutkimusta, matematiikkaa, tähtitiedettä ja lääketiedettä lähinnä. Ja hyvinkin tärkeää, sitä oli niin kuin kautta valtakunnan, sitä oli Espanjassa, sitä oli tuossa Egyptissä, sitä oli Uzbekistanissa, jonka asti toi arabilainen maailma ulottui. Oli tämmöisiä suuria tiedemiehiä, esimerkiksi
optiikan isänä pidetään Al-Hasemia, joka eli noin vuonna 1000. Hän näitä optiikan heijastumis- ja taittumislakeja ja tällaisia tutki silmän toimintaa. Ensimmäinen, joka ymmärsi silmän toiminnan periaatteen oikein. Eli siellä syntyi tutkimusta, mutta mikä oli tärkeää myös oli se, että he tulkitsivat ja kommentoivat näitä helleenisen ajan tuoten niin kuin Aristoteleen teoksia ja tekivät sinne lisäyksiä ja korjauksia ja täydennyksiä ja niin edelleen. Eli se, mikä sieltä arabimaailmasta sitten aikoinaan periytyi länsimaihin, niin oli tämmöistä niin kuin alkuperäistä helleenistä tietoa ja sitten arabitiedemiesten omia lisäyksiä. No niin, no tämä sitten itse asiassa oli tämä johti tähän tärkeään vaiheeseen, eli islamilaiset piti Eurooppaa tätä niin kuin Manner-Eurooppaa, niin tai Eurooppaa nyt yleensä Länsi-Eurooppaa, niin takapajuisena ja uskon kiihkoisena alueena ihmettelivät sitä. Ja tietenkin se johtui siitä, että Rooman vallan aikana tiede oli jo tosiaan ollut taka-alalla. Silloin oli tärkeimpiä, muita tärkeitä asioita etualalla, niin kuin tämä valloitussodat ja tällaiset asiat. Nyt tässä joku todennut, että islamilaiset kalifit syventyivät kreikkalaiseen filosofiaan ja Euroopan mahtimiehet opettelivat kirjoittaa omaa nimeään. Tässä viitattiin lähinnä silloin 800-luvulla oli tämä Frankkien valtakunta Kaarle Suuren aikana. Silloinhan oli jo tämmöisiä ensimmäisiä yrityksiä tavallaan tämmöisen opetuksen, kouluopetuksen ja tällaisen aloittamiseen. Mutta takapajulassa oltiin. Mutta se suuri muutos tapahtui sitten, kun Euroopassa alettiin todella havahtua siihen, että kun esimerkiksi Espanjassa ja jossain Sisiliassa, niin nämä eurooppalaiset kohtasivat tämän islamilaisen maailman ja saattavat verrata sitten oma tietämystään ja islamilaisen maailman tietämystä toisiinsa ja huomasivat, että me ollaan nyt pahasti jälkijunassa. Ja silloin heräsi tämmöinen voimakas liike, että alettiin kääntää latinan kielelle näitä arabian kielisiä kirjoituksia, eli sitä antiikin kirjallisuutta. Alettiin kääntää arabiasta latinaksi ja myös näitä arabialaisten tiedemiesten omia tieteellisiä tutkimuksia ja tieteellisiä tämmöisiä monografioita. Ja tämä oli sitten tärkeä muutos. Joo. Tässä oli sama kuva jäänyt tähän molempiin kalvoihin, mutta tähän kalvoon tämä liittyy. Eli samaan aikaan syntyi sitten yliopistolaitos. Ja se johtui siitä oikeastaan, että Euroopassa oli alkanut tulla semmoinen rauhallisempi vaihe, kun Unkari tai Majarit ja sitten toi mongolit, niin heidän tämä aggressiivinen toiminta täällä loppui silloin ensimmäisen vuosituhannen loppupuolella, niin alkoi olot parantua ja sitten tehtiin muutenkin hyviä keksintöjä, niin kuin maanviljelys kehittyi sen takia, että keksittiin hevosille länget ja niin poispäin. Mutta sen seuraus oli se, että väkiluku kasvoi ja väki kaupungeissa lisääntyi. Me tarvittiin enemmän virkamiehiä ja pappeja ja niin poispäin. Ja silloin tämä koululla tai opetuslaitos, joka enimmältään oli näitä kirkon ylläpitämiä
katedraalikouluja ja sellaisia, mutta jonkun verran myös tämmöisiä kaupunkikouluja, niin ne ei enää riittänyt tyydyttämään tätä tarvetta. Ja silloin syntyi tämmöistä uudenlaista opettamista, että nämä opettajat alkoivat ottaa yksityisoppilaita. Ja silloin oli tämä liikkuvuus erittäin suurta, eli Italiassa, syntyi Italiassa, niin sinne Italiaan tultiin, siellä oli hyviä opettajia, niin sinne tultiin sitten eri puolilta Eurooppaa. Ja siellä oli se ongelma sitten näillä opiskelijoilla, että ulkomaalaisille opiskelijoille asetettiin hyvin voimakkaita tämmöisiä lainsäädännöllisiä rajoituksia, ja ne joutui niin kuin puolustamaan itseänsä, ja ne perusti sitten tämmöisiä organisaatioita niin kuin itsensä tueksi. Ja niistä syntyi nämä osakunnat sitten, ne tavallaan saksalaiset, jos kuvassa on saksalaisia opiskelijoita, niin ne muodostivat oma osakuntansa ja niin edelleen. Osakunnat ajoivat niiden opiskelijoiden asioita. Ja sitten ne osakunnat tai tämmöinen organisaatio oli syntynyt, niin sitten ne päätti, että he rupeavat niin kutsumaan, palkkaamaan opettajia itselleen. Ja sitten näiden opettajien määrä kasvoi, nämä opettajatkin sitä alkoi järjestäytyä tämmöisiksi killoiksi, niin kuin käsityöläisten tapaan. Perusti kiltoja. Opiskelijat alkoi perustaa näitä, nekin oli tavallaan nuo osakunnat oli tämmöisiä kiltoja, ja nämä yliopistot sitten syntyi sillä tavalla, että nämä killat löytäytyvät yhteen, ja syntyi tämmöisiä laajempia rakenteita. Ja ensimmäinen tämmöinen kilta syntyi Poloniaan noin 1100 suunnilleen, vähän epämääräinen tuo alkupiste, mutta se oli opiskelijoiden aloitteesta, ja se oli niin kuin semmoinen hyvä esimerkki. Sitten niitä yliopistoja syntyi Pariisiin, syntyi tärkeä yliopisto 1150 ja niin edelleen. Siellä opetettiin paitsi teologiaa, mitä nyt aikaisemmin oli opetettu niissä kirkon ylläpitämissä kouluissa, nyt myös maallisia tieteitä. Ja ne pyrkii olemaan riippumattomia niin kuin kirkollisista ja maallisista vallanpitäjistä, mutta tämmöinen itsenäinen uusi elementti yhteiskuntaa. Katolinen kirkko tietenkin ulotti lonkeronsa kaikkiin elämänmuotoihin. Ne tietenkin yritti myös tätä yliopistomaailmaa kaitsea, mutta vähän vaihtelevalla menestyksellä. Että kuitenkin näistä yliopistoista tuli sellainen varsin verrattain itsenäinen elementti. Ja siellä on kirjattu ihan tuossa Bolognan vaiheessa, niin kirjoittiin tämä akateemisen vapauden periaate, joka on niin kuin yliopistojen tämmöinen elinehto. Eli se tarkoitti lähinnä silloin sitä, että nämä opiskelijat ja opettajat saivat ihan vapaasti siirtyä paikasta toiseen, maasta toiseen, että niitä heidän liikkeitä ei rajoitettu. Ja se olikin aikalaista trafiikkia, nämä opiskelijatkin vähän liikkui sitten. Jos tiedettiin, että jossain on hyvä opettaja, niin sitten siirryttiin sinne kuuntelemaan häntä, ja saman tapaan nämä opettajat vaihtoi paikkaansa. Että oli tämmöinen, sitä ei kahlittu, sitä ei voitu kahlita tavallaan tämä yliopisto yhteiskunnan kahleilla. Ja mitä sitten opetettiin, niin se oli nimenomaan tämä, mitä oli käännetty arabian kielestä helleinen tieto, niin se oli oikeastaan ainoa, mitä oli olemassa noin suuremmassa määrin tämmöistä tiedekirjallisuutta. Ennen kaikkea Aristoteleen tämä tieteellinen tuotanto, joka siis kerroin, se ulottui ihan laidasta laitaan. Eli tiedekuntaa voitiin käyttää hänen kirjoituksiaan. Ja sitten nimenomaan tämä Aristoteleen tiedekäsitys, joka sitten oli tärkeä elementti
tutkimuksen synnylle. Tietenkin tämä katolinen teologia ja Aristoteles oli monessa asiassa törmäyskurssilla. Aristoteles oli sieltä monijumalaista pakanamaailmasta peräisin, ja hänellä nyt oli niitä esimerkiksi se, että maailmankaikkeus on ollut aina maailmaa ollut olemassa. Sehän oli niin kuin mahdollisimman suuressa ristiriidassa tämän teologisen katolisen teologian tai kristillisen teologian kanssa, jossa maailmalla on synty ja maailmalla on loppu. Mutta kun ihmeen kaupalla, niin sitten nämä katoliset teologit niin onnistu löytämään tämmöisen sopusoinnun näiden välillä. Siellä oli tämmöisiä Albert Suuri ja hänen oppilaansa Tuomas Akvinilainen, jotka olivat, varsinkin Albert Suuri oli erinomaisen hyvä Aristoteleen tuntija ja kirjoitti pitkiä Aristoteleen oppien tämmöisiä selityksiä. Niin kaikki nämä tavallaan törmäyskohdat käytiin läpi ja selitettiin parhain päin. Se yleisselitys oli se, että ei niitä pidä sekoittaa toisiinsa, kun ne koskee eri asioita. Eli luonnonfilosofia selvittää sitä, mitä taivas on, ja teologia selvittää sitä, miten taivaaseen päästään, niin kuin joku sanoi tämän eron. Mutta siinä sopusoinnussa oli kuitenkin sellainen haittapuoli, että sen jälkeen niin kun katolinen kirkko otti tämän Aristoteleen opin niin kuin omaan suojeluksensa, ja se oli vähän niin kuin Raamattu opit, niin tätä Aristoteleen oppiakaan ei sitten saanut kyseenalaistaa. Sitä saattoi selittää, mutta sitä ei ollut lupa kyseenalaistaa. Se oli niin kuin luonnonfilosofian tavallaan lopullinen totuus. Mutta sitten sitä alettiin kyseenalaistamaan, ja tietenkin tämä painovoimatutkimuksen kannalta tärkeä henkilö tässä suhteessa oli tuo Nikolaus Kopernikus, puolalainen kaveri Pohjois-Puolasta, Itämeren lähipiiristä. Joutui orvoksi sinne 10-vuotiaana. Ja molemmat vanhemmat kuoli aika lähekkäin, ja sitten joutui setänsä suojelukseen. Setä oli rikas kuin mikä. Oli piispa, ruhtinas piispa siinä semmoisessa Varnian alueella siinä Pohjois-Puolassa. Ja hän sitten rahoitti tämän Kopernikuksen, tai järjesteli tämän Kopernikuksen elämän alusta loppuun asti sitten siitä eteenpäin. Niin lähetti hänet ja hänen veljensä niin opiskelemaan Krakovan yliopistoon. Siellä Kopernikus opiskeli lähinnä tähtitiedettä ja keräsi semmoisen merkittävän tähtitieteen kirjallisuuden kokoelman. En tiedä, kuinka monta kirjaa siinä oli. Eihän se kirjallisuus niin kovin laajaa siihen aikaan ollut, mutta suunnilleen hankki itselleen kaiken, mitä löysi. Mutta ei saanut mitään tutkintoa aikaiseksi. Ja tämä Eno kutsui hänet ja hänen veljensä sitten takaisin Puolaan, ja vähän ajan kuluttua lähetti heidät jatkamaan opintoja Italiaan, Bologna yliopistoon. Ja siellä hän jatkoi näitä tähtitieteen opintoja, mutta varsinainen opiskelualansa oli tämmöinen kanonisen lain, kirkkolain opinnot. Hän opiskeli vähän sitä sun tätä, ja hän opiskeli aika pitkään ja palasi välillä Puolaan, mutta sitten palasi takaisin Italiaan ja opiskeli myös lääketiedettä Padovassa. Ja sitten jossain vaiheessa kävi sitten lopulta kutsu, hän väitteli siitä kanonisesta teologiasta tohtoriksi. Ja sitten
palasi sinne Puolaan ja se eno halusi hänestä sitten seuraaja itselleen niissä kirkon hommissa. Ja oli jo järjestänyt hänelle jo paljon aikaisemmin tämmöisen tuomioherran, eli kaniikin viran Romborgin seurakunnassa, joka on sitten ihan Välimeren, Itämeren rannalla. Siellä lähellä nykyistä Kaliningradia. Ja lopulta tämä Nikolaus tuli siihen tulokseen, että ei häntä nyt kiinnosta hirveästi tämä kirkon läpimätä politikointi, että hän halusi mennä sinne hiljaiseen pikkukaupunkiin hoitamaan sitä tuomioherran vakanssia. Hänellä oli jo maksettu 15 vuotta sitä palkkaa, eikä hän ollut vielä tehnyt mitään sen palkkansa eteen. Hän meni sinne ja sitten oli hyvin uskollinen. Lähinnä hänen aikansa meni lääkärihommissa. Hän osasi valmistaa rohtoja. Ainoa puute oli se, että hän ei osannut laatia horoskooppeja, jotka olisi kuulunut lääkärin tai kuuluvat lääkärin taitoihin. Siihen aikaan hän ei ollut astrologiaa viitsinyt opiskella, mutta toimi lääkärinä, talousmiehenä, hallintomiehenä ja sitten vapaa-aikana teki ne tähtitieteen havaintoja. Hän asui tuossa paikallisen katedraalin suojamuurin kulmatornissa, joka on tässä kuvassa, kolmikerroksessa kulmatornissa. Siellä hän asusti ja siitä oli näkymät joka suuntaan. Pystyi siitä tarkkailemaan taivasta. Hän oli rakentanut tämmöisiä alkeellisia havaintovälineitä itse, mutta ei hän nyt niitä käyttänyt sitten näissä tähtitieteellisissä tutkimuksissaan tai tuloksissaan. Ne oli niin epätarkkoja, että käytti muiden tuloksia, mutta sitten hän yllättäen julkaisi vuonna 1514 tämmöisen seitsemänsivuisen vihkosen. Sitä ei koskaan painettu. Mutta siinä hän sitten esitti aurinkokeskisen maailmankuvan. Katolisen kirkon mies esitti tämmöisen ajatuksen maailmankaikkeudesta, joka oli mahdollisimman paljon ristiriidassa Ptolemaioksen ja sitten katolisen kirkon oppien kanssa. Ja siinä hän esitti seitsemän kohtaa. Kaikki taivaankappaleet eivät kierrä samaa keskusta. Maa ei ole maailmankaikkeuden keskus. Aurinko on planeettajärjestelmän samalla on koko maailmankaikkeuden keskus. Maan etäisyys maasta on lyhyt verrattuna etäisyyteen kiintotähtiin. Kiintotähtien kiertoliike taivaalla on näennäistä ja johtuu maan pyörimisestä. Tätä oli jo jotkut protestoineet, että on se aikalaista energian tuhlausta, että koko muun maailmankaikkeus laitetaan pyörimään maan ympäri. Sitten auringon näennäinen vuotuinen liike taivaalla johtuu siitä, että maa kiertää aurinkoa. Ja planeettojen taantuva liike maasta katsottuna johtuu siitä, että planeetat kiertävät aurinkoa, eli maata. Eli tämä oli hyvin tämmöinen kuin vallankumouksellinen ajatus. Ei tähän ollut ihan uusi, voi päätellä oikeastaan, on voitu päätellä, että mistä se, hän sai sen ajatuksen. Hän tunsi jo helleniseltä ajalta oli tällainen Aristarkos, joka oli esittänyt tämmöisen ajatuksen aurinkoyksikköstä maailmankaikkeudesta. Ei nyt kovin pitkälle viety, mutta tietysti se ajatus oli olemassa. Ja sitten hän oli perillä, kun oli opiskellut tähtitiedettä niissä yliopistossa, niin oli perillä näistä Ptolemaioksen mallin heikkouksista, että ne ei enää sitä oli hyvin vaikea saada sopeutumaan uusimpiin mittaustuloksiin. Niihin episykli ympyröihin oli lisätty sitten vielä eli episykliympyröitä ja niin edelleen. Että olisi
saat se paremmin toimimaan, että se oli mennyt hyvin monimutkaiseksi systeemiksi. Ja tämäkin tietenkin sitä Kopernikusta ajattelutti. No tämmöisenhän julkaisi, hän toimitti sen niin kuin siellä lähinnä näille kirkollisille tuttaville ja ystäville, mutta ei se aiheuttanut mitään suurempaa reaktiota. Ilmeisesti silloin ajateltiin, että no niin, nämä on tämmöisiä hänen mietelmiä. Mutta sitten kuitenkin jotkut oppineet Euroopassa kiinnostuneet tästä, ja pikkuhiljaa tämä niin kuin alkoi levitä tämä tieto tästä hänen ajatuksestaan laajemmalle. Mutta hyvin hitaasti se itse asiassa yliopistojen tähtitieteilijöiden keskuuteen levisi, eli ensimmäisen 100 vuoden aikana niin joku kourallinen, tai sanotaan kaksi kourallista näitä tähtitieteen professoreja, jotka otti tämän vakavasti. Mutta maailmankuvallinen muutos tässä oli hyvin suuri. No niin, no tässä vaiheessa sitten kuvaa astui tämmöinen Wittenbergin yliopisto, joka on siinä Pohjois-Saksassa. Ja se, missä Martti Luther oli Vanhan testamentin professorina ja Philip Melanchthon oli sen yliopiston johtaja. Hän oli vastuussa tähtitieteen opetuksesta siellä muun muassa. Ja Melanchthon palkkasi yliopiston vähän yli 20-vuotiaan Retikus-nimeä käyttävän saksalaisen matematiikan professoriksi. Ja antoi sille pian sitten tehtäväksi lähteä kiertelemään Euroopan yliopistoja ja selvittämään, että missä tähtitieteen tutkimus oikein menee. Ja hän halusi sen, kun itse Wittenbergissä Melanchthon opetti sitä tähtitiedettä, niin hän halusi tämmöistä informaatiota. Ja Retikus lähti sitten matkaan ja jossain sitten kuuli, joku tiesi kertoa hänelle tästä Kopernikuksen ajatuksesta. Ja Retikus heti päätti, että hänen pitää mennä tapaamaan sitä Kopernikusta sinne Varniaan. No ongelma oli pikkuisen se, että Wittenbergin yliopisto oli tämmöisen, sehän oli vasta, tai uskonpuhdistuksen keskus. Ja niin kuin katolisen kirkon tavallaan niin kuin repellejä siellä. Ja täältä yliopistosta lähti sitten professori tuonne Varnian maakuntaan, jossa oli taas hyvin katolinen järjestys, ja sieltä oli juuri annettu ukaasi kaikille luterilaisille lähteä pois sieltä, poistua sieltä maakunnasta. No, Retikus meni rohkeasti kuitenkin sinne ja tapaamaan Kopernikusta ja jäi pariksi vuodeksi sinne, kun hän pyysi Kopernikusta selittämään, että mikä hänen sen mallinsa on. Ja Retikus innostui sitten tavattomasti ja yritti sitten alkaa patistelemaan sitä Kopernikusta, että sen pitää kirjoittaa nyt siitä perusteellisempi selvitys siitä mallistaan. Siis Kopernikus oli kehitellyt tätä mallia pitemmälle jo, ja hän oli jossain vaiheessa jollekin jo luvannutkin, että hän kirjoittaa siitä tarkemman selostuksen, mutta se oli jäänyt tekemättä. Hänellä oli siellä täällä ympäri sitä torniaan niin näitä katkelmia sitten kirjan käsikirjoituksesta. Hän kokosi ne yhteen sitten ja antoi sen Retikuksen luettavaksi, ja Retikus oli aivan haltioissaan ja sanoi, että nyt kyllä julkaiset kirjeen. Ja Kopernikus oli jo vanha siinä vaiheessa ja oli sanoi, että ei hän halua pahoittaa ihmisten mieltä tämmöisellä
tämmöisellä maailmankuvallisella muutoksella. Mutta sitten se retikus sai puhuttua se ympäri sillä tavalla, että retikuksen oli määrä kirjoittaa siitä tämmöinen Kopernikuksen mallista semmoinen lyhennelmä, ja josta niin kuin matematiikka oli pois ja niin poispäin. Ja sitten jos se kirja saa hyvän vastaanoton, niin sitten Kopernikus lupasi julkaista se oman kirjansa. No niin, siinä sitten kävi, ja Retikuksen kirja sai hyvän vastaanoton. Sitä pidetään paljon parempana sen mallin esityksenä kuin sitä Kopernikuksen kirjaa, jota nyt Kopernikus alkoi viimeistelemään. Ja vuonna 1543 sitten ilmestyi tämä kirja Revolutionibus, lyhyesti sanottuna, mutta taivaan kehien pyörinnästä suomeksi. Ja se oli se aurinkokeskeisen mallin tämmöinen perusesitys. Hyvin sekava ja vaikea lukuinen, ei sitä kovin moni ole ilmeisesti lukenut läpi. Mutta sitten se alkoi levitä, ja Sornado Bruno, joka on tietenkin jäänyt historiaan siitä, niin kuin sanotaan, tieteen marttyyriydestään. Että hän oli semmoinen levoton sielu, joka sitten kierteli ympäri Eurooppaa yliopistot toiseen, ja kirjoitteli paljon tämmöisiä hyvin suosittuja kirjoja kaiken maailman asioista, mutta niissä kirjoissakin tämä aurinkokeskeistä mallia kovasti mainosti. Ja sen takia tämä malli tuli, niin kuin paljon hänen ansiostaan, malli tuli sitten tunnetuksi laajemmin. Ja niin tunnetuksi, että sitten laitettiin lopulta kiellettyjen kirjojen luetteloon, katolinen kirkko kielsi sen 1616. Brunohan oli se kohtalo, niin kun muistatte, että hänet otettiin roviolla ja siellä Roomassa vuonna 1600. Ei Kopernikuksen mallin levittämisen takia, koska se ei siinä silloin vielä ollut niin kuin kirkon kirouksessa se malli, vaan hänen niin kuin teologisten näkemystensä takia, kun hän esimerkiksi sanoi, että Jeesus teki vain silmänkääntötemppuja ja mitä kaiken näköisiä tämmöisiä provokatiivisia väitteitä hänellä oli. Hänen teologinen näkemyksensä oli hyvin, hyvin kontroversiaali. Vaikeita niitä syytöksiä hänen vastaan oli keksiä. Hän oli varmaan 10 vuotta vankeudessa ennen kuin syytökset tuli valmiiksi. Lopputulos oli se, että hänet riisuttiin alastomaksi, suuhun laitettiin suukapula ja sitten ripustettiin pää alas roikkumaan rovion päälle ja rovio sytytettiin. Semmoinen kohtelu. Mutta hän ei ollut siis niin kuin tieteen marttyyri, hän oli enemmänkin tämmöinen teologian marttyyri, näin voi sanoa. No niin, no sitten tuli Galileo Galilei, joka on niin kuin monessa suhteessa tämmöinen kuin avainhenkilö tässä, kun siirryttiin tästä vanhasta aristotelaisesta tieteestä nykyaikaiseen tieteeseen. Eli hän oli se, joka rupesi niin kuin perusteellisemmin kyseenalaistamaan näitä Aristoteleen fysiikkaa ja maailmankaikkeutta koskevia oppeja. Ja liikettä hän esimerkiksi tutki tämmöisten ramppien avulla. Putoaminen sinänsä on vaikea tutkia, koska putoaminen on niin nopea liike. Ei ollut videoita, joita voisi hidastaa tai muuta vastaavaa, mutta hän oppi, että sitä liikettä voi hidastaa, kun se laittaa tapahtumaan tämmöistä vinoa ramppia pitkin. Ja hän niin kuin halusi tutkia tätä, että miten esimerkiksi putoavan kappaleen kulkema matka riippuu siitä putoamisen vaiheesta. Eli miten tämä nopeus kiihtyy tai liike kiihtyy liikkeen aikana.
Ja mikä oli oleellista, tuossa esimerkiksi tuo ramppi tuossa yläkuvassa, niin siinä on tuommoisia, näette tuommoisia portteja. Ne oli sellaisia portteja, että lähetti semmoisia kuulia vierimään tota rampin rataa. Piti hän hyvin, hyvin huolellisesti valmisti semmoisen mahdollisimman kitkattoman radan siihen. Ja tota, hän asetteli noin, portista kuului aina kilahdus, kun se kuula ohitti sen. Ja hän asetteli nuo portit sillä tavalla, että ne kilahdukset tulivat tasavälein. Ajallisesti tasavälein. Hän oli hyvä rytmitaju. Hän oli tota, muusikko myös, luutunsoittaja. Ja kun hän sai sen tasavälisesti kulman ne kilahdukset, niin sitten hän pystyi tuosta mittaamaan noiden porttien välimatkat ja katsoi, että miten nämä matkat pitenivät sen kuluessa, liikkeen kuluessa. Ja siitä pystyi esittämään ensimmäisen tämmöisen matemaattisen lain liikkeelle, eli tuo kuljettu matka verrannollinen ajan toiseen potenssiin. Eli tämä matematiikka oli yritetty tuoda jo vähän aikaisemmin Englannissa tähän fysiikan tutkimukseen mukaan, mutta tuota, Galileo teki sen ratkaisevan teon, että hän yhdisti nämä havaintojen tekemiset siihen matemaattiseen kuvaamiseen, eli käytti matemaattista kuvaamista noiden havaintojen selittämiseen. Ja hän kumosi sitten paljon muitakin Aristoteleen liikekäsityksiä, esimerkiksi sen, että Aristoteles sanoi, että päätteli, että painavat kappaleet putoavat nopeammin kuin kevyet kappaleet. Galileo kumosi tämän opin. Tarina kertoo, että hän meni sinne, keräsi kaikki Aristoteleeseen uskovat opiskelijat ja professorit olivat Pisan kaltevatornin juurella ja sitten kiipesi sinne ylös ja pudotti sieltä yhtä aikaa painavan kappaleen ja kevyen kappaleen ja osoitti, että ne putoavat maahan yhtä aikaa. No, tämä on ehkä tarina tämä. Pelkkä tarina tämä juttu, mutta kuitenkin niin sellaisia kokeita oli jo tehty muuallakin, esimerkiksi Stevin, se oli varmaan, niin esitti, teki tämmöisen kokeen Hollannissa ja selitti sen hyvin tarkkaan, että hän laittoi siihen niin kuin alustaksi sellaisen levyn, josta kuului kauhean paukahdus, kun ne kappaleet putosivat siihen ja hän kertoi, kuinka hän totesi, että hän pudotti kevyen kappaleen ja painavan kappaleen, ja ne putosivat niin yhtäaikaisesti, että kuului vain yksi kolahdus. Eli sinänsä tämä oli tunnettu tulos, mutta Galileo liitti sen tähän laajempaan liikkeen tutkimukseensa osaksi sitä, ja sitten tosiaan pystyi matemaattisesti kuvaamaan näitä liikkeitä. No, niin kuin sanoin, niin hän tutki paljon muitakin näitä fysiikan lakeja, mutta aika niukasti julkaisi silloin aktiivisena aikana näitä, teki vähän niin kuin omissa oloissaan näitä kokeita. Mutta sitten 70-vuotiaana kirjoitti tämän kirjan keskusteluja ja todistuksia kahdesta uudesta tieteestä, jotka ne on koottu. Jälkipolvien hyödyksi. No joo, sitten eräässä kirjassa on Ilsakki ja Toore vaaka. Siinähän esitetään kuolemattoman lauseensa siitä mistä fysiikassa on kysymys. Kutsu fysiikkaa filosofiaksi, vuonna filosofiaksi siihen aikaan vielä. Niin filosofia on kirjattu tähän suureen kirjaan maailmankaikkeuteen, joka on aina edessämme avoinna. Ja niin edelleen. Ja se on kirjoitettu matematiikan kielelle. Sen aakkosena ovat kolmiot, ympyrät ja muut geometriset kuviot. Tuo oli se matematiikka, jota silloin käytettiin. Nykyään siinä on differentiaaliyhtälöt, tensorit ja mitä kaikkea sinne olisikaan ryhmät. Mutta että näitä pitää ymmärtää, jos haluaa ymmärtää tuota luontoa. Ja tämä on vähän tämmöinen jännä juttu, että minkä takia näitä luonnonilmiöitä voidaan
mallintaa matematiikan avulla. Että onko se matematiikka itse asiassa vain luontoon sisään kirjoitettu ja se meille valkenee sitten näitä luonnonilmiöitä tutkiessamme. Vai onko matematiikka jotenkin niin kuin muuten olemassa oleva ihmisen järjen tuotos. Sitä voi miettiä. Mutta tämä oli kuitenkin se, niin kuin semmoisen niin sanotun luonnontieteellisen tutkimusmenetelmän alkusanat. Tämä luonnollinen tutkimusmenetelmä oli se tämmöinen kehitysvaihe, joka oli sitten ollut tärkeä myöhemmälle tieteellisen tutkimuksen kehitykselle. No joo, sitten Galileo teki tärkeän jutun myös tähtitieteessä, eli maailmankaikkeuden tutkimuksessa, ja niin kuin romutti tämä aristoteleellisen maailman aika perusteellisesti. Hän tutki taivasta kaukoputkella, alkoi tutkia 1609. Hän oli kuullut huhuja kaukoputkesta, se oli keksitty Hollannissa, mutta hän ei alkuun tajunnut, että mikä sen toiminta perustui. Siihen aikaan jo tunnettiin tämmöisiä suurennuslaitteita, jotka käytti peliä, linssiyhdistelmää, ja hän ajatteli, että se on joku sellainen, hän oli kuullut vaan tämmöisen epämääräisen, vähän niin kuin sanomalehti uutisen siitä keksinnästä, ja sitten pikkuhiljaa se kaukoputki levisi ympäri Eurooppaa. Se oli lähinnä niin kuin tämmöinen markkinalelu, niin kuin joku kaleidoskooppi tai tällainen, niin kuin hyvin pienitehoisia suurennukseltaan. Ja sitten lopulta Galileo sai tarkemman tiedon siitä, että se onkin kahdesta linssistä koostuva juttu siis. No sitten hyvin nopeasti hän pystyi itse valmistamaan semmoisen, kun tämä perusperiaate oli hänelle paljastunut. Ja silloin hän ajatteli, että tässä nyt olisi sitten hänelle tämmöinen erinomainen tilaisuus edetä urallaan. Ja valmisti ensimmäiset kaukoputket ja kutsui Venetsian tärkeät henkilöt katselemaan kaukoputkella merelle ja mihin katsoivatkaan. Vähän antoi ymmärtää, että se on niin kuin hänen keksimänsä. Sitten se tai sitten se lahjutti ja omisti tämän kaukoputken Venetsian senaatille, niin kuin oli tavallaan luovuttaminaan oikeudet. Mutta jatko sitten näiden kaukoputkien rakentamista yhä parempia ja parempia kaukoputkia. Siis se oli se hänen ansiota, että hän oli kätevä käsistä. Hän rakensi niitä luuttuja muun muassa ja niin poispäin. Kätevä käsistä hän teki erinomaisen hyviä kaukoputkia Venetsiassa. Hän oli silloin siellä Venetsian kaupunkivaltiossa Padovassa töissä. Eli siellä Venetsiassa oli se linssien valmistaminen oli jo pitkään korkealla tasolla. Siellä oli silmälaseja valmistettu jo pitkään ja sieltä sai niin kuin hyviä linssejä. Ja hän itsekin opetteli sitten hiomaan linssejä ja rakensi jo parempia ja parempia kaukoputkia, kunnes sitten meni tutkimaan taivasta tehokkaalla kaukoputkella ja näki kaikkea ihmeellistä. Ensimmäiseksi ihmetteli, että miten paljon enemmän noita tähtiä on kuin miten paljon silmin näkee. Kuussa hän näki rakenteita, piisi tämmöisiä kuvia. Hän nopeasti tietenkin julkaisi näitä tutkimuksessa. Oli piirtänyt tämmöisen maalannut tussilla tämmöisiä kuvia kuun pinnasta, jossa hän huomasi, että siellä on korkeita vuoria ja syviä laaksoja. Hän pystyi tuon tumma ja vaalean rajapinnassa näkyy aina sillä tumman puolella kirkkaita pisteitä. Hän päätteli, että ne on tämmöisiä vuoria, jonka huippuja aurinko vielä pystyy valaisemaan. Ja sitten ihan geometrialla laski, kuinka korkeita ne voisivat olla. 6 kilometriä korkeita vuoria ja niin poispäin. Eli kuu ei ainakaan ollut mikään kvintesenssipallo. Hän myös maalasi näitä laaksoja, mitä näkyy tuolla valokuvalla. Kirjoitti tosiaan kirjan Siderius Nuncius,
Nunkius. Ja se meni sensuuri, se meni sensuurista hyvin läpi, paitsi että yksi sensori sanoi, että ei, kyllä se kuu on sileä, että noin tummat läikät tuolla on, vaan väri on levinnyt epätasaisesti siihen kvintessenssipallon pinnalle. Mutta tämä oli suuri sensaatio, tämä kirja sitten. Hän nimittäin siinä myös osoitti, että kertoi tästä havainnosta, että Jupiterilla on 4 kuuta. Se oli jotain omituista, koska tämä maakeskeistä mallia oli perusteltu sillä, että jos maa ei pysyisi paikallaan, niin kuu ei pysyisi kiertämässä sitä. Nyt Galileo totesi, että Jupiter ei pysy paikallaan ja silti nuo kuut kiertää sitä. Ja Veenuksella hän totesi olevan vastaavat vaiheet kuin kuulla. Myös täysi Veenus on mahdollinen. Se on siinä maakeskissä mallissa mahdoton. Sitä ei sen mallin mukaan olisi pitänyt näkyä. Ja nämä olivat niin sensaatiomaisia tuloksia ja teki Galileosta kuuluisa tiedemiehen. Ja sen jälkeen Galilei aloitti tämmöisen kampanjan Kopernikuksen mallin puolesta. Hän oli ollut sitä ennen jo sen kannattaja, mutta niin kuin salaa, ei ollut oikein tehnyt sitä suurta numeroa. Nyt kun hän on itse pystynyt osoittamaan monta asiaa olevan pielessä siinä maakeskisessä mallissa, niin hän alkoi mainostaa sitä. Etenkin sen jälkeen, kun uudeksi paaviksi nimitettiin hänen maamiehensä sieltä Firenze, hän oli Firenzestä kotoisin, niin Maffeo Barberini, jonka kanssa hän oli ystävystynyt aikaisemmin ja joka oli hyvin oppinut ja tällainen älykäs kaveri. Hänet valittiin paaviksi, niin Galileo ajatteli, että no niin, nyt on tuttu mies paavina, että nyt voi ruveta Kopernikuksen oppia, vaikka se onkin sen katolisen kirkon kanssa ristiriidassa, niin mainostamaan. Ja hän meni tapaamaan paavia ja suuteli hänen jalkojaan tietenkin, mutta sitten halusi myös saada sen paavin niin kuin suhtautumaan suotuisasti tähän, tai saamaan hänet niin kuin katolisen kirkon tämän Kopernikuksen mallin taakse. Sitä oli ollut jo siellä ilmassa katolisen kirkon teologien piirissä, mutta sitä askelta ei oltu vielä valmiita ottamaan. Ja Urbanuskin sitten tultuaan paaviksi, niin hän oli mennyt siihen leiriin ihan täysin sydämiin. Mutta sen verran sai Galileo sitten, paitsi että sai pojalle elinikäisen eläkkeen, mutta myös luvan kirjoittaa kirjan näistä kahdesta mallista. Ainoa ehto oli se vain, että tämä Aristoteen malli tai Ptolemaiuksen malli pitää jäädä voitolle siinä kirjassa. No sitten Galileo rupesi kirjoittaa. Muutama vuosi meni, saa tämän dialogikirjansa valmiiksi 1632, ja se myytiin heti loppuun. Se oli suuri sensaatio sekin. Ja sehän oli sellainen ovelasti kirjoitettu, että se oli kirjoittanut tämmöiseksi vuoropuheluksi, jossa oli yksi erittäin fiksu kaveri, se oli Galileo itse. Sitten siinä oli sellainen nuori mies, jonka mallina oli Galileon nuori kaveri, joka oli tämmöinen tiedonhaluinen. Ja sitten oli yksi pölvästi, joka paavi luuli, että se esittää häntä. Ja varmaan aika lailla oli tarkoituskin esittää, tai katolista kirkkoa yleensä. Ja se oli tämmöinen keskustelu, että suoraan varmaan sanottu, että Kopernikuksen oppi on oikein, mutta se ei jäänyt mitenkään salaisuudeksi kirjan lukijoille, että näin on asianlaita. No siitähän se joutui sitten käpälälautaan tämä Galileo ja häntä syytettiin siellä inkvisitiossa. Hän oli jo vanha papparainen, yli 70 silloin, joutui matkustamaan
Roma oikeudenkäyntiin. Koleraepidemia oli Italiassa vallalla, joten hän kun pääsi sinne Roomaan, niin hän piti olla 2 viikkoa ensin karanteenissa. No joo. Mutta siellä hän joutui oikeuden eteen ja hänet tuomittiin sitten elinikäiseen vankeuteen. Häntä epäiltiin. Hän oli olemassa vahva epäily hänen harhaoppisuudestaan. Ja siinä oli jonkinlainen tämmöinen väärinkäsitys tavallaan, tai miten sitä nyt sanoisi. Eli hänellä oli aikaisemmin jo viestitty, että hänen ei pitäisi mainostaa tuota Kopernikuksen mallia. Ja nyt hän kuitenkin teki niin, mutta Galileo itse tulkitsi, että häntä on kielletty niin kuin kannattamasta sitä, mutta ei kielletty kirjoittamasta siitä. No joo, hän sai sitten elinikäisen vankeuden sillä perusteella, että hän suostui tunnustamaan, että miten hirveitä vääriä oppeja hän on oikein kirjoittanut ja puhunut ja katui niitä kovasti. Sillä tavalla hän vältti tämän teloituksen. Mutta elinkautisen vankeuden sain hänelle sitten annettiin suorittaa se kotiarestina, koska hän tarvitsi koko ajan itselleen apuhenkilöitä ja hän oli niin sairaaloinen. Lopulta sai viettää sen tuolla omassa kesäasunnossaan Firenzen laitamilla. No joo, Galileon kanssa samaan aikaan oli sitä Johannes Kepler, joka oli koulutukseltaan pappi, mutta ei saanut papin virkaa. Hän oli vähän niin kuin, hän oli jonkinlaisia harhaoppeja, mitä hän kannatti. Ja ilmeisesti häntä pidettiin vähän epäilyttävänä niin kuin papin virkaa. Hän oli sitten, no lopulta hän päätyi maamieskoulun matematiikan opettajaksi Itävaltaan. Ja hänkin oli sitten niin kuin väärällä alueella. Hän oli saksalainen luterilainen ja alue oli katolista. Hän oli siellä huonot oltavat ja jossain vaiheessa sitten tilanne meni siihen, että hänellä oli, annettiin vuorokausi aikaa suunnilleen poistua sieltä kaupungista, missä hän oli. Ja hän oli jo aikaisemmin ollut yhteydessä tämmöisen tanskalaisen tähtitieteilijän Tycho Brahe, joka oli päätynyt sinne Prahaan tähän paikallisen ruhtinaan hoviin. Hovimatemaatikoksi, niin kuin niitä kutsuttiin. Hän oli tähtitieteilijä, niin kuin maailman paras tähtitieteilijä ennen kaukoputkien aikaa. Tarkimpia havaintoja teki. Kepler pääsi sitten hänen assistentikseen. Ja Tycho Brahe antoi hänen tehtäväkseen tutkia Marsin radasta tehtyjä havaintoja selittämään niitä. Ja hän ajatteli, Kepler ajatteli, että hän tekee, ei siinä kauan vanhene, kun hän selvittää sen. Mutta siinä meni vissiin 10 vuotta ennen kuin hän sai selville. Tycho Brahe kuoli vuosi sen jälkeen, kun Kepler aloitti tämän hommassa, mutta Kepler vei sitä eteenpäin. Ja sitten teki tämän mullistuttavan havainnon, että planeettojen radat ovat elliptejä, eivät ympyröitä. Siis Kopernikus oli kovasti näiden ympyräratojen kannalla, koska hän ajatteli, että ei luoja ole voinut luoda mitään epätäydellisempää kuin ympyräradat. Mutta ne olikin elliptejä, hyvin vähän ympyrästä poistuvia, niin kuin eroavia, mutta kuitenkin.
Ja hän, Gabriel, yritti niin kuin kovasti etsiä semmoista voimaa, siis painovoimaa, joka selittäisi tämän, että minkä takia planeetat kiertävät aurinkoa ja minkä takia niiden radat on elliksejä. Ja tämä oli suuri pettymys hänelle, että hän ei pystynyt selittämään, keksimään tämmöistä lakia. Hän keksi kyllä näitä tämmöisiä niin kuin havaintolakeja, kolme planeettalakia, jotka kuvailivat sitä planeettien kiertoliikettä ihan oikein, mutta hän ei pystynyt niitä selittämään, mistä ne johtuisivat lait. No niin, mennään tässä nyt eteenpäin. Isaac Newton, joka oli kun lammasfarmin poika tuolta Itä-Englannista, niin hän nousi sitten tärkeään asemaan tieteen fysiikan historiassa. Hän päätyi aikanaan opiskelemaan pienen maaseutuyliopistoon, Cambridgein yliopistoon, ja opiskeli siellä ja sitten jäi sinne töihin, että nimittiin matematiikan professoriksi hyvin varhaisessa vaiheessa. Hän oli nimittäin tehnyt omin päin hyvin tärkeitä matemaattisia keksintöjä, oli nimittäin keksinyt differentiaali-integraalin laskennan, eli matemaattisen analyysin, eli tämmöisten pienten muutosten matemaattisen analyysin, joka Gottfried Leibniz oli Saksassa keksinyt vähän myöhemmin, mutta julkaissut aikaisemmin. No joo, häneltä sitten joukko englantilaisia tiedemiehiä, jotka olivat pohtineet tätä Keplerin tuloksia, että mistä tämä ellipsin radat voisi johtua, ja olivat sillä lailla tulleet siihen tulokseen, että ehkä se liittyy siihen, että tai ajattelivat, että tämä on olemassa voima, joka on kääntäen verran etäisyyden neliöön, joka on sitten jossain muissa fysiikkailmiössä, niin kuin valoilmiössä, oli tunnettu tämmöinen lainalaisuus. Mutta he eivät niin kuin pystyneet todistamaan tätä, että miten tämä voisi olla. Tämä ellipsiradat liittyvät juuri tähän, ja sitten keksivät, että mennään kysymään Newtonilta. Se on heitä viisaampi mies. Ja sitten he kysyivät, ja nyt sanoi heti, että kun joku kysyi, että minkälainen on planeetan rata, jossa voima on kääntää verran etäisyyden neliöön, ja nyt sanoi heti, että suoralta kädeltä, että se on ellipsi. Ja ne kysyi, että miten sä tiedät sen. No minä olen laskenut sen. Ja, mutta hän ei löytänyt niitä laskelmia siinä vaiheessa mistään. Hän lupasi palata asiaan, jos löytyy ne laskelmat, ja jos ei löydy, niin hän laskee uudelleen. Ja sitten meni monta kuukautta, ja mitään kuulunut, ja sitten tuli semmoinen muutama sivun mittainen selostus, jossa hän selitti matemaattisesti tämän asian ja selitti saman tien kaikki nämä Keplerin planeettalait. Ja siinä vaiheessa sitten hänet taivuteltiin kirjoittamaan asiasta laajempi teos. Hän oli vastahankainen, että en mä nyt tee. Mä oon ajatellut, että mä siirryn ihan muihin aiheisiin, jätän tämän luonnontieteen tähän. Hän oli kiinnostunut tämän teologiasta, äärimmäisen kiinnostunut teologiasta ja tuosta alkemiasta. Enemmän hän niitä teki kuin fysiikkaa, mutta sitten hän sanoi, että saatiin taivutettua Edmund Halley, tähtitieteilijä, niin sai hänet taivutettua kirjoittamaan kirjan. Kolmiosainen kirja. Niille ei meinannut löytyä, niitä me saada painettua, koska Royal Societyltä, joka näitä tutkimuksia julkaisi ja painoi, niin siltä oli rahat loppunut. Ne oli julkaisseet sellaisen kalliiksi käyneen kirjan kalojen historiasta, ja rahat tuli loppu.
No sitten se Häli lupasi kustantaa tämän kirjan. Ja kolmas osa käsitteli maailmanjärjestelmää, jossa hän selitti sitten tämän, esitti tämän painovoimalain. Painovoima johtuu, aikaisemmin ajateltiin esimerkiksi Kepler-ajattelut, että liittyykö se magnetismiin jotenkin. Niin nyt on osoitti tai esitti, että se liittyy näiden kappaleiden massoihin. Suoraan verran kappaleiden massojen tuloon ja kääntää verran etäisyyden neljä. Ja siltä perustalta selitti nämä planeettien liikkeet. Ja tämä oli sitten niin hyvä teoria, se oli siis matemaattinen teoria. Nyt on teki heti aluksi selväksi, että tämä on sitten fysiikka on matemaattinen tiede ja sen takia, että se käsitellään asiaa matemaattisesti. Sinne jäi muutama asia, se malli toimi 200 vuotta ilman ongelmia. Oli muutama tämmöinen avoin kysymys. Oli kaksi massan käsitettä, hidas massa, joka liittyy tähän painovoimaan ja sitten, anteeksi, tähän liikkeeseen, kappaleiden kiihtyvyyteen voimavaikutuksesta ja toinen massa liittyy tähän gravitaation painovoimaan. Ja nyt on oletti, että ne ovat yhtä suuret, mutta sanoin, että eihän pysty todistamaan, että se on havainto asia. Hän tutki sitä kokeellisesti ja aika suurella tarkkuudella osassa pystyi osoittamaan, että ne ovat yhtä suuria, mutta ei tietenkään vedenpitävä selitystä asialle ollut. Sitten toinen asia oli absoluuttinen aika ja avaruus on niin kuin loi tähän matemaattisen mallin tämmöisen perustan, että on olemassa absoluuttinen avaruus ja absoluuttinen aika, jotka on siis olemassa, vaikka ei mitään muuta olisikaan, ja ovat aina voimassa samanlaisina. Ja sitten kolmas, joka herätti niin kuin eniten vastustusta, oli tämä etävuorovaikutus, että miten voi nyt tämä painovoima vaikuttaa tyhjän avaruuden yli auringon ja maan välillä esimerkiksi. Ja sitä pidettiin okkultismina. Jotkut pitivät. No joo, tässä on vaan tämmöinen tilakuva siitä, kun tarinan mukaan nyt on sai ajatuksen tästä painovoimasta laista, niin istuessaan omenapuun alle ihallessaan puuta ja todetessaan, että kuun liike ja omenan putoamisen aiheuttaa saman voiman. Eli hän pyrkii tämmöiseen universaalisuuteen, että mahdollisimman monia teoriat kuvaavat samanaikaisesti mahdollisimman monia ilmiöitä. No niin, hän sitten selitti tämmöisiä, en ehkä nytkään näyttänyt sen tarkemmin läpi, mutta tämmöistä neljä periaatetta, jotka on niin tämän tieteellisen tutkimuksen niin kuin osviittoja ja ohjanneet siitä eteenpäin. No, vähän niin kuin laajennettu ja sitä Galileon matemaattisen luonnontieteen matemaattisen tutkimusmenetelmän ideoita. Siis tuo tärkein oikeastaan tuo ensimmäinen, jos sanotaan, että näitä tieteellisiin selityksiin ei pitää lisätä mitään sellaista, joka on tarpeetonta sen tutkittavan ilmiön selittämisen kannalta. Eli siihen asti oli tapana liittää näihin luonnonlakeihin vähän tämmöisiä taivaanrantoja maalailevia sisältöjä, joskus teologisia ja niin edelleen, mutta nyt on sanonut, että niistä pitää karsia tämmöiset elementit. No joo, siis Newtonin teoria oli voimassa 200, tai sanotaan, että siinä ei löydetty, se on voimassa edelleenkin hyvin monessa yhteydessä, mutta että siihen ei löydetty, ei ollut mitään ristiriitoja havaintotuloksista, jotka olisivat kyseenalaistaneet sen, mutta sitten alkoi niin tämmöisiä filosofisia kyseenalaistamisia tulee, esimerkiksi tämä absoluuttinen avaruus ja aika, että Albert Einstein silloin pisti tämän painovoimateoria ihan uuteen uskoon, että se ei ole mikään voima, vaan se on avaruuden ominaisuus. Ja hän niin kuin tämmöinen yksinkertainen
havainnollistaminen siitä on se, että jos ollaan raketti tai avaruusalus maan pinnalla paikallaan ja sitten astronautti pudottaa kappaleen, niin se putoaa lattialle kolahtaen sen takia, että maan vetovoima eli gravitaatio vaikuttaa siihen. Jos tämä sama avaruusalus on taas avaruudessa kaukana mistään taivaankappaleista, jotka aiheuttaisivat siihen gravitaatiota, niin jos tämä avaruusalus kiihtyy yhtä suurella kiihtyvällä kuin tämä maan vetovoimakiihtyvyys, niin silloin tämä kappale tipahtaa täsmälleen samalla tavalla tuohon lattialle. Mutta syy on ihan eri, mutta ilmiö on ihan sama. Ja tästä havaittava ilmiö on ihan sama, ja tästä niin kuin Einstein tavallaan päätteli, että painovoima, ilmiössä kiihtyvyys ja painovoima, gravitaatio ovat erottamattomia toisista, ja sitä tietää hän sitten päätyi siihen, että tämä painovoima, gravitaatio on avaruuden ominaisuus, ja hän selitti sitten tämän, siis ainoa havainto, joka tuntui olevan ristiriidassa Newtonin teorian kanssa, niin oli tämä Merkuriuksen perihelion kiertyminen, että Merkurius kiertää aurinko ellipsirataa pitkin, mutta se ellipsin pääakselin suunta kiertää kaiken aikaa. Tämä on perihelion kiertymistä. Niin se kiertyy enemmän kuin mitä newtonilaista oli laskettu. Ja Einstein kehitti tämän oman teoriansa, jossa tämä on niin sanottu kenttäyhtälö toisella puolella, tämä avaruuden geometrinen rakenne, siis minkälaiset geometriset säännöt avaruudessa vallitsevat, niin se voi vaihdella. Ja tämä puoli kertoo sen, ja tämä toinen puoli kertoo sitten siinä avaruudessa olevan aineen ja säteilyn, materian, energian kaiken kaikkiaan, niin kuvaa sitä. Ja hän asetti näiden välille yhtä suuruuden. Ja tämä tarkoitti samaa kuin, että gravitaatio ja kiihtyvyyden välille. Tai tämä on sukua sille yhtä suuruudelle. Okei, eli tämä Newtonin, anteeksi, niin Newtonin painovoimalaki, joka oli tuossa, niin se muuttui sitten tähän muotoon. Ja niin gravitaatio on paikallinen ilmiö sillä tavalla, että se kappale kokee sen gravitaation sen takia, että se hänen kohdallaan se avaruus on tietyllä tavalla kaareutunut. Ja sen kaareutumisen aiheuttaa avaruudessa oleva aine ja energia. Se kappale itsekin kaareuttaa, mutta siinä on sitten taivaankappaleita ja mitä muita ympärillä, jotka sitä kaareutumista aiheuttaa. Tämä oli suuri käsitteellinen mullistus. Ja nämä kaarevat avaruudet, jota Einstein sitten käytti, niin tämä oli matematiikassa keksitty vähän aikaisemmin. Siellä oli Venäjän Nikolai Lobachevski ja Janos Poljai, keksivät sen, että Euklidin keksimisestä samanlaisessa tasogeometriassa niin suoran ulkopuolella olevan pisteen kautta voidaan piirtää täsmälleen yksi sen alkuperäisen suoran kanssa yhdensuuntainen suora. Ja nämä keksivät semmoisen geometrian, tai yhdensuuntainen suora tarkoittaa sitä, että ei leikkaa sitä alkuperäistä suoraa. Ja nämä selittävät semmoisen tai esittävät semmoisen geometrian, jossa näitä suoria on, ei leikkaavia suoria on rajaton määrä. Ja sitten Sakrainen Riemann esitti semmoisen geometrian, että ei ole yhtään sellaista suoraa, joka ei leikkaisi alkuperäistä suoraa. No, tämä on nämä geometriset rakenteet, mitä sitten kehitettiin, että sitten Einstein tämän avaruuden geometrian kuvaamiseen käytti tällaisia kaareutuvan avaruuden geometrioita. No joo, tämä oli sensaatiomainen teoria siinä mielessä, että kun ei sillä ollut mitään niin kuin tuo Merkuriuksen perihelion kiertymää lisäksi, niin mitään muita tämmöisiä kokeellisia vaatimuksia tai asioita, joita sen avulla pystyt selittämään paremmin kuin Newtonin teorian avulla.
Mutta siinä oli sitten Einsteinin teoria, oli suuri joukko tämmöisiä ennustuksia, uusia ilmiöitä, joita on sitten yksi toisen jälkeen tässä pystytty osoittamaan paikkansa pitäviksi havainnolla. Valotaipuksen menee taivaan kappaleen ohi. Se nähtiin silloin 1919, kun oli auringonoppi mennessä. Nähtiin, että auringon tähden näennäinen paikka muuttui sen, taivaalle muuttui sen mukaan, että miten lähellä aurinko oli sitä näkösuoraa. Gravitaatiopunasiirtymä, eli aika käy hitaammin taivaankappaleen pinnalla kuin etäämällä siitä, eli se mitä suurempi gravitaatio, mitä suurempi kaarevuus avaruudella on, sitä hitaammin aika käy. Se on pystytty osoittamaan. Malli ennusti myös mustat aukot, se on pystytty, mustia aukkoja tiedetään ollut paljon, arvion mukaan satoja miljardeja maailmankaikkeudessa, ja niistä on havaintoja. Otettu jopa tuo valokuva tuossa keskellä oikealla muutama vuosi sitten. Musta aukko, jossa on tässä rinkelin keskellä oleva mustan alueen keskellä. Mutta tämä kuvan syntyminen pystyy selittämään nimenomaan sen mustan aukon vaikutuksen avulla. Gravitaatiolinssi-ilmiö, jos tuo keskellä vasemmalla oleva kuva, tässä edessä oleva joku galaksikeskittymä toimii linssin tavoin, ja siellä taempana olevasta galaksista sitten tulee tuommoisia kaarevia kuvia, kun valo kiertää edessä olevaa galaksikeskittymää eri puolilta. Kuvasta tulee tuommoinen takanalueen galaksin kuva on tuommoinen kaarista koostuma. Tätä käytetään nykyään tutkimusmenetelmänäkin ihan systemaattisesti. Ja gravitaatioaallot, joka havaittiin sitten muutama vuosi sitten, joka on myös tämän avaruuden kaareutumisen eräs ilmentymä. Siinä on tämä avaruuden kaariutumisen muutoksia on nämä gravitaatioaallot, joita pystyttiin havaitsemaan muutama vuosi sitten ja havaittu sen jälkeen useita kertoja. Tässä lyhyesti vielä lisää, että kun Einstein oli paha kilpailija silloin, kun hän muodosti tätä yleissuhteellisuusteoriaa, eli hänen gravitaatioteoriansa, niin oli tämä suomalainen Gunnar Nordström, joka oli itse asiassa ensimmäinen, joka esitti gravitaation niin kuin avaruuden kaareutumisen avulla. Se hänen mallinsa oli paljon yksinkertaisempi kuin Einsteinin malli. Se oli siis identtinen sen kanssa. Hän käytti gravitaation kuvaamiseen yhtä funktiota Einsteinin teoriassa, mitä on 10. Sitten kun todettiin, että aurinko vaikuttaa valonkulkuun, niin Einsteinin teoriassa näin tapahtuu. Nordströmin teoriassa näin ei tapahdu, jolloin tämä kilpailu päättyi vuonna 1919, ja sen jälkeen Nordström rupesi tutkimaan Einsteinin teoriaa. Ja ihan ensitöikseen hän esitti tämmöisen mallin, jossa teorian, jossa gravitaatio ja sähkömagnetismi yhdistetään samaan teoriaan. Ja kun hän ajatteli, että Einsteinin gravitaatioteoria, jossa on kuin neljä ulottuvuutta, kolme paikkaulottuvuutta ja aika, ajatteli, että se siinä tämä neljäs ulottuvuus tavallaan selittää tämän gravitaation, niin sitten hän lisäsi viiden ulottuvuuden, joka hän huomasi, että se kuvaa oikealla tavalla sähkömagnetismia. Tämähän sitten myöhemmin hän niin kuin käytti omaa teoriansa tässä tavallaan niin kuin pohjana. Niin sitten Kaluza ja Klein esitti saman ajatuksen Newtonin, anteeksi, Einsteinin suhteellisuusteorian avulla. Tai sen teorian niin kuin, sitä teoriaa pohjana käyttäen. Ja sitten tämä Nordström oli myös ensimmäisiä, jotka tutki näitä mustia aukkoja. Ja sitä hänen mustien aukkojen teoriaa, jota myös saksalainen
tiedemies oli tutkinut yhden varatun hiukkasen aiheuttamaa auringonkaaren, mutta niin Norton tutki sitten tämmöistä oikein suurempaa varattua taivaankappaletta, sähköisesti varattua taivaankappaletta ja sen geometriaa. Sitä geometriaa tutkitaan edelleen, se on niin kuin mielenkiintoinen matemaattinen struktuuri. No joo, tästä mä löysin yllättäen eilen tämmöisen kuvan Nordströmin perheestä. Nordström on tuo keskimmäinen takarivissä ylioppilaskypäässä. Toinen ylioppilas on hänen veljensä. No joo, kuoli nuorena, 42-vuotiaana. No niin, ja sitten vielä, mä oon käyttänyt hirveästi aikaa, mutta mä nyt lopetan kohta. Maailmankaikkeudessa enemmän kuin linnunrata, eli tämä oli se suuri mullistus, jonka Edwin Hubble teki havainnollaan 1920-luvulla. Ensin hän todisti, että maailmankaikkeudessa sumut, jotka ajateltiin olevan linnunradan rakenteita, niin onkin toisia galakseja. Ja sitten hän osoitti 5 vuotta myöhemmin, että galaksit loittonevat sitä nopeammin, mitä kauempana ne ovat. Ja se loittonemisnopeus pystyttiin määrittämään siitä, että miten nämä valon aallonpituudet muuttuvat. Jos valolähde liikkuu, niin aallonpituudet poispäin meistä, niin sen lähettämän säteilyn aallonpituudet kasvavat. Tällä tavalla pystyttiin mittauksella määrittämään nopeudet ja sitten etäisyydet määrittämään kirkkauden avulla. Hän käytti tämmöisiä galaksien etäisyyden kirkkauden määrittämiseen kefeidejä, näitä vaihtuvia tähtiä, jotka ovat aika samanlaisia. Tai sanotaan, kirkkaus vaihtelee niiden sykkimistaajuuden mukaan, siitä pystyttiin päättelemään sitten, miten kaukana nämä galaksit ovat. Ja mikä tässä oli niin kuin suurta merkittävää, oli se, että hänellä oli käytössään paremmat kaukoputket kuin aikaisemmin. Sen takia hän pystyi tekemään näitä havaintoja. No, tämä taas johti siihen, että maailmankaikkeus laajeni, niin sitten ajateltiin, että voidaanko tämä selittää Einsteinin teorian avulla, ja todellakin sovelletaan tämä Einsteinin yhtälö koko maailmankaikkeuteen. Maailmankaikkeudessa on materiaa, energiaa ja säteilyä, ja sen takia se on jollakin tavalla kaariutunut. Ja sitten Einstein totesi hämmästyksekseen, että se maailmankaikkeuden kehitys riippuu ajasta. Maailmankaikkeuden rakenne ei ole stabiili, vaan se riippuu ajasta. Hänen yhtälöisen seuraus, ja sen takia hän yritti korjata tämän puutteen tai vian, niin kuin hän aluksi ajatteli, ennen kuin nämä Hubblen havainnot olivat tulleet julki. Ja lisäsi sinne tuon yhtälön vasemmalle puolelle tuon G-myyn, niin siinä on lambda edessä, se on kosmologinen vakio, jonka sinne tunkija sai omasta mielestään sen maailmankaikkeuden avulla tapiiviksi. Venäläinen Alexander Friedman tutki asiaa myös, ja hän totesi, että on olemassa kolmenlaisia maailmankaikkeuksia tämän Einsteinin teorian mukaan: avoin, tuo sininen käyrä tuossa kuvassa, missä ikuisesti laajeneva, sitten suljettu tuo oranssi käyrä, että se alkaa, maailmankaikkeus alkaa joskus syntynyt, mutta alkaa sitten jossain vaiheessa taas kutistua kokoon, laajenee ja kutistuu kokoon. Ja sitten tuommoinen laakea, eli vihreä maailmankaikkeus, joka kuvasta ei sitä näy, mutta se niin kuin, kun mennään tarpeeksi pitkälle tulevaisuuteen, niin tuo laajeneminen lakkaa asymptoottisesti. Friedman oli sitä mieltä, että maailmankaikkeus voi syntyä olemattomuudesta. 1922 hän esitti tämän. Sitten oli tämmöinen hollantilainen Georges Lemaître, joka päätyi samanlaisiin johtopäätöksiin ja itse asiassa keksi sen avaruuden laajenemislain ennen Hubblea, mutta ei julkaissut sitä
arvostaan kunnollisesti. No niin, sitten vielä muutama arvoitus, miten parissa nykyään työskennellään, on tämä pimeä aine numero yksi arvoitus. Tässä on kuva Vera Rubinin. Vera Rubin tutki galaksien täällä ulkoreunalla olevia tämmöisiä kaasupilviä, niiden nopeuksia monesta galaksista ja huomasi, että jos se painovoiman aiheuttaja on keskittynyt tänne galaksin keskustaan, niin näiden pilvien nopeuksien pitäisi tällä tavalla pienentyä etäisyyden kasvaessa, niin kuin planeettojen nopeudet ovat sitä pienempiä, mitä kauempana nyt auringosta. Niin mittaustulos oli se, että ne ei pienene, vaan itse asiassa useassa tapauksessa pyrkii kasvamaan ne nopeudet etäisyyden funktiona. Ja tästähän päätteli, että sillä täytyy olla jotain muuta gravitaatioaiheuttajaa kuin tämä näkyvät tähdet galaksissa. Ja sitä kutsuttiin pimeäksi aineeksi, eli täällä jossain galaksin ympäristössä on paljon sellaista ainetta, jota me emme näe, koska se ei lähetä säteilyä, mutta se vaikuttaa kuitenkin gravitaatiolla näihin kaasupilvien liikkeisiin. Ja häntä ennen niin Francis Wiki oli huomannut samanlaisen ilmiön, vastaavan ilmiön galaksien liikkeissä, galaksiryhmissä. Hänen mukaansa ne galaksit liikkuu ihan liian nopeasti pysyäkseen yhdessä. Sillä täytyy olla jotain muutakin painovoima-aiheuttaja kuin niiden galaksien keskinäinen painovoima. Ja nyt on sitten osoitettu, että tätä pimeää ainetta, mitä se nyt sitten onkin, sitä ei vielä tiedetä, niin sitä on 85% maailmankaikkeuden kaikista aineista, on tätä pimeää ainetta. Toinen alus on tämä pimeä energia, joka huomattiin siis 25 vuotta sitten suunnilleen, kun tutkittiin hyvin kaukaisia galakseja supernovien avulla. Supernovat on niin kirkkaita, että niiden avulla voi tunnistaa galakseja paljon kauempaa. Ja katsoo tätä Friedmanin ennustusta, niin tässähän tämä maailmankaikkeuden laajeneminen on ollut nopeampaa menneisyydessä kuin se on nykyään. Tämä oli tämä yleinen juttu, mutta tämä mittaustulokset osoitti kuitenkin, että nämä galaksit ovatkin, ne havainnot osoittavat, että ei nyt seuraa tätä Hubblen lakia, vaan ne ovat kauempana kuin se Hubblen laki edellyttäisi. Se tarkoittaa sitä, että tämä maailmankaikkeuden laajeneminen on kiihtyvää. Se on nykyään nopeampaa kuin se on ollut aikaisemmin. Ja tämä oli tämmöinen suuri paradigman muutos kosmologiassa, eli hidastuvasta maailmankaikkeuden laajenemista yksi, kaksi siirryttiinkin tämmöiseen nopeutuvaan maailmankaikkeuden laajenemiseen. Ja tämän selitys sitten on, että sun maailmankaikkeudessa täytyy olla jotain energiaa, joka vaikuttaa, joku semmoinen tekijä, joka vaikuttaa eri suuntaan kuin tämä aine. Siis ajateltiin aikaisemmin, että se laajeneminen hidastuu sen takia, että se avaruus on materiaali ja jarruttaa sitä laajenemista. Täällä on joku elementti, joka toimii vastakkaisen suuntaan, ja sitä kutsutaan pimeäksi energiaksi. Se arvellaan olevan sellaista energiaa, joka liittyy tähän avaruuteen itseensä. Eli siinä avaruudessa itsessä on energiaa, joka avaruuden laajetessa saa niin kuin yliotteen sitten tästä materian aiheuttavasta gravitaatiosta. Avaruus laajenee, tätä energiaa tulee koko ajan lisää, materian määrä ei lisää. Ja kaikesta maailmankaikkeuden energiasta, siis energia on massoissa, säteilyissä ja niin edelleen, mutta sitä on myös tässä avaruudessa itsessä, ja sitä on 68% kaikesta energiasta. Se on pimeä energiaosuus.
No joo, ja kolmas, lopetan nyt tähän sitten, että kolmas arvotus on tämä kvanttigravitaatio, jonka tutkimuksessa ollaan vielä niin kuin aika alkutekijöissään. Sitä tarvitaan silloin, kun sekä gravitaatio, semmoisessa ilmiössä, jossa gravitaatio ja kvanttiilmiöt ovat merkityksellisiä molemmat. Kvanttiilmiöt on niin kuin materiaalissa tämmöinen tunnettu ja tärkeä ilmiö. Ja näissä painovoimailmiöissäkin se on tärkeää silloin, kun materiaali, aine on kasaantunut hyvin tiukkaan, niin kuin maailmankaikkeuden alussa ajatellaan olevan, tai sitten esimerkiksi mustissa aukoissa. Jos halutaan tutkia, tietää, oppia ymmärtämään maailmankaikkeuden alkua tarkemmin kuin nyt, ja mustissa aukoissa ajatellaan, että aine päätyy tämmöiseen singulariteettiin sinne jonnekin mustan aukon sisälle, niin senkin ymmärtämisessä tarvittaisiin sitten myös tämmöisiä gravitaation kvanttiilmiöiden ymmärtämistä ja mallintamista. Ja tässä on kaksi tämmöistä teoriaa ollut esillä, suosituin eniten tutkittu on tämä supersäde-teoria, joka on niin kuin yhdistää tämän hiukkasten kvanttiteoria, joka on aika hyvissä kantimissa, siis kolme muuta vuorovaikutusta, sähkömagneettinen heikko ydinvoima ja vahva ydinvoima, niin niiden kuvaileminen kvanttikenttäteorian avulla on hyvissä kantimissa. Matemaattisesti hyvin hyvä teoria. Sitä on sitten yritetty yleistää niin, että se käsittäisi myös gravitaation. Ja siinä niin kuin sitten ratkaiseva askel on ollut se, että näitä peruselementtejä eivät ole nämä alkeishiukkaset ja säteilyn kvantit, vaan tämmöiset niitä paljon paljon pienemmät säikeet. Ja tässä on päädytty, tässä on niin kuin menty pitkälle, mutta ei ole päästy loppuun. Siellä on niin kuin paikka-avaruus on kuusi ylimääräistä ulottuvuutta. Tämä on niin kuin se Nordströmin viidennen ulottuvuuden teorian suora laajennus oikeastaan. Eli kun tulee tämä heikko ydinvoima ja vahva ydinvoima, nekin halutaan mukaan tämmöiseen kuvaukseen, joka perustuu avaruuden laajentamiseen, että uusia dimensioita täytyy olla siis kaikkiaan kuusi, on 4 + 6 ulottuvuutta maailman avaruudessa. Aikapaikka avaruudessa. Tässä on jonkinlainen kuvaus sitä. Propagandatarkoituksiin tehty kuvaus niistä kuudesta ulottuvuudesta, niin tietty struktuuri. Ja sitten toinen on tämmöinen silmukkagravitaatioteoria, joka lähtee ihan toisesta suunnasta. Se niin kuin ajattelee sitä avaruusaikaa, miten sen itsensä voisi kvantittaa, ja tässä on päädyt tämmöiseen silmukkagravitaatioteoriaan, jossa tämä tosiaan tämä aika-avaruus jakautuu tämmöisiin aika-avaruuskvantteihin ja sitten niiden välillä oleviin yhteyksiin. Sitä on aika vähän tutkittu, mutta tämä kuitenkin pidetään niin kuin tämmöisenä vakavana vaihtoehtona. Kiitos. Mä lopetan tähän. Tässä jäi vielä, no joo, anteeksi, sitä kesti vähän kauan, mutta lopetan tähän. No niin, tässä tuli tosi taaki paketti myöskin tieteen historiaa. Ja tietysti pätee muihinkin asioihinkin sitten kuin pelkästään painovoimaa. Meillä on tullut jonkin verran kysymyksiä tänne chattiin ja niitä saa tosiaan sinne esittää tässä vaiheessa edelleen. Täällä kysytään sellaista, että mitä kuuluu gravitonille, eli gravitaatiota välittävälle hiukkaselle? Onko sillä vielä sijaa fysiikassa? No sillä on tuossa, sillä ei ole niin kuin aikaisemmin ajateltiin, että se on niin kuin tavallaan vastaisi sähkömagneettisen teorian fotoneita ja heikon vuorovaikutuksen välittäjähiukkasia, WZ-osonia ja sitten vahvan vuorovaikutuksen välittäjäklonia. Että se olisi sitten vastaava, niin vastine gravitaation. Se kuva ei toimi, se on todettu. Mutta tässä supersäde-teoriassa, jossa mennään niin kuin syvemmälle
hiukkasia syvemmälle, niin siellä on gravitonille on kyllä sijaa. Nämä tavalliset hiukkaset, on, säikeet on kahdenlaisia, niitä on sellaisia niin kuin kengännauhan tapaisia kuminauhoja ja sitten on tämmöisiä kumilenkkejä. Ja nämä tavalliset hiukkaset liittyy näiden kuminauhojen, siis kengännauhojen päihin, tavallaan te kengännauhojen päitä. Sitten tämä suljettu lenkki, kumilenkki, niin se olisi sitten tämä gravitoni. Eli siinä teoriassa tavallaan gravitonilla on tämmöinen vastineensa. Mutta ne on niin pieniä objekteja, että niitä sellaisinaan voi havaita, mutta siellä on kuitenkin sijaa tällaiselle oliolle. No niin. Sitten on tämmöinen kysymys. Tästä oli uutinen Tähdet ja avaruuslehden verkkosivuilla perjantaina. Tämä on yksi tämmöinen vaihtoehtoinen painovoimateoria. Mä en tiedä, onko tämä sulle tuttu, tämmöinen kuin MOND, tämmöinen modifioitu newtonilainen teoria. Siitä vaan kysytään, että mistä se on peräisin ja mihin se perustuu, ja varmaan sitäkin, että onko se miten niin kuin varteenotettava. No näitähän tietenkin tiedähän etsii kaikkea uusia mahdollisuuksia ja uusia teorioita. Ei mitään, mikään ei pidä kiveen hakattuna ja tälle suhteellisuusteorialle on yleensä suhteellisuusteorialle on etsitty näitä vaihtoehtoja. Se liittyy lähinnä niihin mun mielestä, siis ainakin mitä mä Mondin tunnen, niin se on niin kuin tämän Newtonin, anteeksi, Einsteinin suhteellisuusteorian modifikaatioita. Ei Einstein, ei vaan ne newtonilaisen nimenomaan. Tämä ei ole relativistinen teoria, tämä No MOND. joo. Se on Modified Newtonian Dynamics, mistä se tulee se MOND. Joo, mä sekoitan ehkä kaksi asiaa, mutta nämä on näitä tämmöisiä joo, kyllä mä näistä siis MOND on käsitteenä ollut esillä jo pitkään aikaa, ja mä olen jotain huhuja nyt katsonut, nähnyt tällaista modifioiduista Newtoninkin teorioista. Kyllä mä tiedän eräs gravitaatiotutkija, muista nimeä, niin kovasti on nyt ollut esillä, että hän on esittänyt tällaisen vaihtoehtoisen mallin. Sen verran minä olen aistinut, että tämä nyt on tämmöinen avaus, joka nyt ei sen suurempaa kannatusta tai huomiota ole vielä saanut. Mutta kaikkiaan nämä on tämmöisiä arvokkaita, että niitä tietenkin pitää viedä sitten eteenpäin ja katsoa, missä tulee seinä vastaan, jos jossain tulee. Tietenkin se ajatus on näissä, se, anteeksi, niin Newtonin yksi periaate oli se, että ei vanhoista teorioista pidä luopua, jos uusi teoria ei tuo mitään uutta ja vanha teoria ei ole ristiriidassa minkään takia kanssa, niin ei ole mitään syytä luopua, mutta näitä vaihtoehtoja etsitään ja joo, siis Einsteinin teorialle on esitetty näitä modifikaatioita. Ja mä sekoitin siihen, niin sitten on tämä MOND, joka on, tosiaan olen törmännyt hiljattain siihen termiin myös uudestaan. Joo. Nimenomaan tämän tietyn naisfyysikon ideoiden yhteydessä. En ole tutustunut tarkemmin. Joo. Mä vaan mainitsen, kun mä tietysti heti säntäsin vähän selvittämään asiaa tarkemmin, koska en ole kosmologi, niin täällä on sitten vain jotain, että se, niin kuin, sillä pyritään selittämään esimerkiksi pimeätä ainetta, mutta että sitten on monia sellaisia niin kuin havaintoja, missä se MOND ei oikein sitten toimi. Että se ei ole sillä lailla kauhean kattavan vakuuttava. Joo, se oli justiin se, mäkin luin niitä otsikoita, se mun vaikutelmani syntyy siitä, kun siinä on, otsikot on sellaisia, että oliko Einstein väärässä ja kaikkea Niin. tällaisia. Ne vähän on näitä
Kyllä. tämmöisiä propagandatyyppisiä. Mutta hyvä on, että tutkitaan. Joo. Käännetään kaikki kivet. Nyt täällä on kysymys siitä, että kuinka paljon gravitaatiovakion, joka on näissäkin sun näyttämissä yhtälöissä, on se iso G, kuinka paljon sen mittaus on tarkentunut ajan saatossa ja onko se niin tarkasti laskettu nyt kuin uskomme olevan mahdollista? No se on niin kuin havaintosuure. Mä tuossa kirjassa käsittelen sitä, miten sitä gravitaatiovakion suuruutta alettiin määrittämään 1800-luvulla. Ja sitä on määritetty sen jälkeenkin. Muistan oikein, niin sitä tarkkuus on parantunut, mutta mittausmenetelmä on ollut aika lailla sama kuin silloin aikanaan 1800-luvulla sitten perustamiseen tämmöisen miksi niitä nyt sanotaan, tämmöiseen heiluriin, tanko, jonka päässä on painoja ja katsotaan, miten gravitaatio vaikuttaa niihin. Ja mutta en ole tarkemmin perillä siitä, että miten tarkasti se on määritetty. Riittävän tarkasti varmasti käytännön suorituksia varten, että näissä niin kuin supersäeteoriassa nämä tämmöiset luonnonvakiot pitäisi tulla jostain yhdestä alkuparametrista, mutta siihen ei ole vielä päästy, että pystyttäisiin niitä laskemaan niitä teoriasta. Täällä kysytään sellaista vielä. Tämä nyt menee vähän ehkä ohi ja muutenkin koitetaan tässä kohta lopettaa nämä, mutta että onko pimeän aineen olemassaolo todistettu varmaksi? Avaruudessa on käyty, joten onko pimeää ainetta napattu kiinni ja päästy tutkimaan mikroskoopin alla vai ei? Pimeän aineen hiukkasia ei ole, siis oletetaan, että se pimeä aine koostuu hiukkasista, niin kuin tämä tavallinenkin materiaali, mutta semmoista hiukkasista, joilla on tietyt ominaisuudet, jotka ei pysty muodostamaan semmoista ainetta, joka säteilisi sähkömagneettista säteilyä. Siis nämä havainnot ovat minun mielestä täysin kiistattomia sen pimeän aineen olemassaolosta. Tähtitieteelliset havainnot, siis nämä on nämä gravitaatiolinssi, ilmiöt, joiden avulla itse asiassa pystytty kartoittamaan sitä pimeän aineen jakautumista maailmankaikkeuteen. Ja sitten nämä, mitä mä näytin tuossa, esimerkiksi tämä galaksin tähtien ja kasvupilvien nopeusjakautumat, niin ei niitäkään nyt sitten ilman sitä pimeää ainetta pystytä selittämään, ole pystytty selittämään. Hiukkaskiihdyttimellä on pitkään yritetty löytää pimeän aineen kandidaatteja, mutta ei ole vielä löydetty siis semmoista hiukkasta, jolla olisi sopivat ominaisuudet ollakseen pimeä aine hiukkanen. Neutriinot, jotka tunnetaan, ne olisivat kyllä sellaisia hiukkasia, niillä on sopivat ominaisuudet, mutta ne ovat niin kevyitä, että ainakin nämä neutriinot, jotka tunnetaan, että niistä ei pysty muodostumaan niin paljon sitä pimeää ainetta, mitä on gravitaatiovaikutusten avulla havaittu. Ja eikö siinä ole myös Sen. se, että neutriinot on niin nopeita, että se on tällaista niin sanottua kuumaa pimeää ainetta, että jos pitäisi maailmankaikkeuden alussa kasata galakseja yhteen, niin se ei onnistuisi, koska neutriinot ei klimppiinny. Joo, siis niitä pimeä ainetta voi olla monenlaisia. Tämä ei tosiaankaan tästä syystä, niin se ei pysty siis nämä klimppiytymäthän ajatellaan, että ne on nimenomaan syntyneet pimeän aineen ympärille, eli pimeä aine ohjaa tätä materiaa keskittymään jonnekin. Mutta tämä neutrino tosiaan, niin ne ei sitä puolta siitä pysty pimeästä aineesta toteuttamaan. Pimeässä aineessa voi olla monenlaisia komponentteja. Aivan. Hyvä. Hei, kiitoksia. Me ollaan jo vähän yliajalla, mutta jatketaan ensi viikolla vielä viimeinen syksyn esitelmä. Lopetetaan oikein räjähtävästi se ja puhutaan sitten supernovista. Nähdään silloin ja kiitoksia kaikille kuulijoille. Joo, kiitoksia kaikille.